Oikein hyvää iltaa, huomenta ja aamupäivää kaikille sinne YouTubeen. Nyt olisi tämmönen pieni katsaus oikeastaan, jos se olisi oikea sana tähän näin, niin Googlen maailmaa. Mulla oli eilen testissä Chrome OS pitkästä aikaa. Tehän tiedätte tähän mun Chromebookiin, mä asensin Linuxin aikanaan ja se on palvellut siinä hyvin. Mut nyt mä ajattelin sitten, että kokeillaan, katsotaan vähän, että miten tämä Chrome OS on kehittynyt tässä aikojen saatossa. Ja täytyy myöntää, että olen hyvin pettynyt siihen toistaiseksi, koska siis mulla on tässä nyt viimeisin kanariversio, eli viimeisin testiversio, viimeisin bitti, mitä nyt julkisesti on saatavilla. Ja en voi sanoa olevani tyytyväinen. Varsinkaan, kun mä käytän Googlen palveluita sinänsä, että mulla on se tavallinen Gmail-tunnus, siis perinteinen ilmainen Google-käyttäjä, jossa mulla on YouTubet ja Gmail, siis sähköpostit ja kalenterit ja sen kaltaiset palvelut, Google Fitit muun muassa ja näin. Ja sit mulla on G Suite, eli tää on tämmönen maksullinen versio, missä mä käytän lähinnä Drivea. Eli mä oon tehnyt tällaisen ratkaisun sen osalta, koska Gmail kehittyy nopeammin tai sinne tulee palvelut ja testit, kokeilut nopeammin kuin sitten taas sinne yrityspuolelle, jossa halutaan, että kaikki on stabiilia ja toimii varmasti. Niin mä käytän tällä hetkellä G Suiteen lähinnä siihen, että mulla on se rajaton tallennustila siellä. Niin minun kaltaisessa tapauksessa niin Chrome OS ei pysty palvelemaan mua. Esimerkiksi nyt kun mä kirjaudun tähän Chromebookiin, niin mä käytän sitä mun ilmaista Google-tunnusta, Gmail-tunnusta. Okei. Se ei sinänsä nyt ole vielä niin outoa. Mut sit on se, että kun mä käytän kuitenkin sitä Drivea, ja mä käytän sitä päivittäin, niin tää integroituminen on tälle yhdelle tunnukselle. Eli mä pääsin sieltä tiedostot-ohjelmasta, Files-ohjelmasta, vain ja ainoastaan tähän Gmail-tunnuksen Driveen, eli ilmaiseen Driveen. Ja ilman muuta mä haluaisin, että mä pääsen siihen mun rajattomaan levytilaan siitä ja pystyn sitä käyttämään. Nyt mun pitää tehdä se kiertoteitse, mun pitää moutata se käsin ja sit se on vähän hitaampi ja näin poispäin. Mutta kyllä mä niinku pääsen siihen, mutta se, että mä pystyn niinku itse valitsemaan sitä, että no mä haluan käyttää tiedostoissa tätä tunnusta. Ja sitten taas kirjautumisessa tätä toista tunnusta ja näin poispäin. Sitten se ei ole niinku mahdollista. Tässä on haluttu, että kaikki on tää yhden tunnuksen sisällä. Se sanottuu kuitenkin, niin Chrome OS:ssa on mahdollista sit kuitenkin valita tänne, voi lisätä tilejä. Eli mä voin tässä siis Chrome selaimessa, mä pystyn niin kuin sit taas olemaan, missä mä haluan. Se toimii periaatteessa niin kuin normaali selain toimii. Mutta tosiaan nämä integroidut ominaisuudet, niin ne ikävä kyllä, niin kuin, koska sä et pysty päättämään itse, mitä sä haluat käyttää, niin ei hyvä juttu. Sitten, koska mä nyt halusin semmoisen täydellisen Google-kokeilun, Google-maailmaa. Mä flassasin mun OnePlus 3 tämmöiseen Pixel Experience-romiin. Ja tää periaatteessa on kuin mulla olisi nyt semmoinen Pixel-puhelin tässä näin. Täällä on kaikki niin toiminnot periaatteessa hyvin pitkälle samanlaisia, mutta sitten tässä on kuitenkin pieniä hyviä lisäyksiä silleen, mitkä toimii vaan OnePlusassa. Esimerkiksi tää slideri, niin sitä pystyy käyttämään tässä ja näin. Hieno ominaisuus on kyllä se, että tähän periaatteessa tähän Chrome OS tai Chromebookiin pystyy kirjautumaan tämän avulla. Eli jos tämä on tässä vieressä, niin mun ei tarvitse syöttää salasanaa PIN-koodia eikä mitään sellaisia. Vaan se on sitten vaan niin kuin pitäisi enterillä päästä sisään. Mutta se on todella hidas. Mä en tiedä mikä siinä on. Nämä on samassa verkossa, mutta ilmeisesti se menee netin kautta. Että se menee Googlen palvelimille ja silleen, että ne ei niin kuin. Se kyllä sanoo, että se käyttää jollakin tavalla Bluetoothia, mutta näin tässä mitenkään mene pariksi, mutta kai se jotenkin, että jos se kuulee sen saman verkon tai siis sen laitteen, niin sitten se niinku ajattelee, että okei, tämä on ok, mikä on aika helppo spoofata sitten kyllä, että se ei ole. Mutta se käyttää sitten apuna ilmeisesti myöskin sitten Googlen internetpalveluita, että täällä pitää olla tietyt tilit ja niin päin pois, että se toimii, mutta se on hidas. Eli niin kuin nopeammin sä syötät sen PIN-koodin tai salasanan tähän näin, kun että sä tällä kirjaudut. Ja sit sun pitää tietenkin tämä pitää olla avattu, että se ei voi olla tässä tilassa, että sun pitää niin kuin ihan päästä, niin kuin, ettei se ole lukittu. Niin sit sä vasta pystyt kirjautumaan tähän Chrome OS:ään.
Eli sekään ei ole nyt ihan, siis joo, toi on ehkä turvallisuusominaisuus, kyllä joo, mutta siis jos siinä haittaa sitä helppokäyttöisyyttä, niin se ei niinku toimi vieläkään, että se ei ole hyvä. Ja just siis kun se on hidas, niin suosittelen käyttää ihan vaan perinteisiä salasanoja. Sitten myöskin Chrome OS:n rajoitukset, ne on ihan aivan valtavia. Siis sovelluksia, mitä sä periaatteessa tähän voisit saada, niin on vaan se webstore, mikä Googlella on. Siellä on erilaisia ohjelmia, mitä käytetään selaimen kautta lähinnä. Ja jotain tiettyjä muutamia ohjelmia, jotka periaatteessa on natiivisovelluksia, mutta ei todellakaan ole natiivisovelluksia. Siis ne on vaan niinku, ne on Chrome-selainikkunoita ilman selaimen elementtejä. Sillä tavalla kun mä käytin Chrome-browseria oletusselaimena, niin sillä tavalla mäkin käytin monia ohjelmia, Gmailit ynnä muut, niin avautui niinku ikkunaksi, oli sit Linuxissa tai Windowsissa. Et se on niinku ihan siisti juttu, se otettiin muuten Windowsista ja Linuxista pois. Sinne ei voi enää asentaa sovelluksia, sinne voi asentaa vaan niinku tällaisia lisäosia siihen selaimeen. Mut joo, se on toinen juttu. Mut joo, siis ohjelmia periaatteessa, mut sitten mikä hienointa, niin on mahdollista, täällä on semmoinen, miten se voisi sanoa, Gry-ohjelma, jolla voi hakea Linuxiin, tai Linuxin tuttuja terminaalisovelluksia voi hakea tähän näin. Niin sellaisen mä asensin tähän näin, mutta sekin on hyvin, siellä on se tavallaan se kirjasto, josta niitä ohjelmia haetaan, niin on hyvin rajoitettu. Ja ne toimia ei toimi, IRSSI löytyy sieltä, mutta IRSSI ei voisi käynnistää, koska jotain Pythonin lippejä puuttuu ja sitten niitä lippejä ei ole siellä saatavilla. Et sekään ei ole täydellinen juttu, mutta se auttaa vähän. Sieltä saa sitten VGetit ja niinku tämmöisiä niinku joka päivä käytettyjä terminaalisovelluksia sieltä saat. Se kannattaa käydä katsomassa. Mä laitan johonkin tähän alas linkit kyllä sitten näihin juttuihin, mutta Chrome OS sinänsä, se on kuitenkin Linux, se pitää muistaa, että se on se Linuxin ydin ja se perustuu Linuxiin ja näin, mutta katsotaas mihin. 4.4 kerneli löytyy tällä hetkellä täältä, mikä tää on nyt tää kanariversio, eli viimeisin testiversio. Eli ei ole kuitenkaan ihan uusimmasta kernelistäkään kyse, mutta ei sillä ole oikeastaan mitään väliä, että mikä se on, mutta tää ei oo, siis ei ole läheskään vielä valmis tuote. Ne sanoo, että tässä voi kohta ihan natiiveja Linux-sovelluksia, graafisia Linux-sovelluksia pyörittää, mutta ainakaan jostain syystä tässä mun Asuksen Chromebookissa ei edes tossa skänärissä ole niitä optioita. Ei löydy edes fläkeistä, ei löydy sitä, että mä pystyisin asettamaan Linuxin sovelluksia tänne näin. Et mun pitää Graviä käyttää ja se on nyt ikävä kyllä sellaisessa tilanteessa, että siellä ei ole niitä sovelluksia tarpeeksi. Et se ei, niin kuin mä sanoin, auttaa vähän, mutta ei paljon. Kyllä se ikävä kyllä vieläkin näyttää siltä, että se on kaikista paras vaan, että mä laitan tuohon takaisin Linuxin. Ja siis ihan oikein distribution, eikä mitään tällaisia ihmeellisiä rajoitettuja väkinäisiä härpäkkeitä. Tää laite on edelleen hyvä. Mä tykkään käyttää, että tää on hyvä tämmönen niinku terminaaliso, niinku tämmösenä, että mä pääsen eri palvelimia ynnä muihin niinku tästä käsiksi. Mä käytän tätä yleensä terminaalia. Periaatteessa mä voisin käyttää sitä näinkin, mutta miksi mä halusin tänne jonkun Chromin? Siis miksi mä halusin käyttää Chromea, koska mä oon Firefoxiin siirtynyt aikoinaan ja siinä mä oon nyt pysynyt ja siihen mä oon erittäin tyytyväinen. Ja kun mä sanoin tuossa joku, olisiko nyt kuukausi sitten, niin Twitteriinkin laitoin, että mä kokeilin pelkästään niin kuin Chrome-selainta Windowsissa että Linuxissa. Olin kai siinä päivän ja niin tuli siihen huomioon, että Firefox on lentänyt yli siitä, että se on mennyt pitkälle kehityksessä eteenpäin, kun Chrome on tavallaan niin kuin jäänyt rummuttaa niille yleensä käy niille markkinajohtajille ja tässä on ihan täysin sama tulos Chromein kanssa.
siellä tavallaan ideat on loppu, niin Firefox-leirissä taas niin kuin koko ajan tulee uutta ja lisäosia pystyy nyt niin kuin esimerkiksi, mun mielestä oli hienoa, vaikka se on nyt Chromeissa ollut jo kauan, mutta niin lisäosia pystyy poistamaan add-ons pageiltä, että se on niin kuin aika hienoa, että jos sä menet hakemaan uusia lisäosia, niin sitten sä pystyt myös sieltä poistamaan ne lisäosat. Että sehän puuttu kauhean kauan niin Firefoxista, mutta se on nyt siellä ja moni tämmöisiä muitakin hienoja juttuja on sinne tullut, että sitä kannattaa kokeilla ehdottomasti ja se on huomattavasti nopeampi kuin Chrome. Sekin vielä. Ja käyttöliittymässä saat vielä hyvin, hyvin pieneen kokoon, mitä minä arvostan paljon, että siellä ei ole tämmöisiä ympyröitä. Esimerkiksi mä en tykkää yhtään näistä tällaisista käyttöliittymän tämmöisistä väkinäisistä reunoista, mitkä on käännetty hyvin. Se on mun mielestä tyhmän näköistä. Pitää olla suorakulmaista hyvin paljon, se on mun tyylini. Mut joo, kyllä mä arvosanoina niin Chrome OS:lle edelleen ja tälle niin kuin, se on justi se, että sä et pysty niin kuin päättämään minkä palveluita tai minkä tilin palveluita sä käytät. Sä et pysty sekaisin käyttämään. Sun pitää käyttää sitä tiettyä ja se on sit sille tehty. Että joo, mä pystyn liittämään tähän kyllä niin kuin sitten sen mun G-suite-tiliin, mutta eihän siinä ole mitään järkeä. Siinä on ihan sama juttu sitten, että sitten mä pääsen näihin muihin palveluihin käsiksi. Että niin kuin tähän vapaalle tai ilmaisen tilin palveluihin sieltä sitten taas niin kuin integroidusti. Et Linuxissahan tällaisia ongelmia ei ole niin kuin normaali distribuutiossa, että siellä sä niin kuin pystyt ihan itse yksityiskohtaisesti päättelemään, että mitä sä haluat sinne mountata ja miltä tililtä ja näin poispäin. Mutta tässä se on, niin kuin, se on kaikki tai ei mitään. Että niin kuin, se on se yksi tili ja sieltä kaikki, mutta sitten ei ole vaihtoehtoja. Niin, sitten arvosanaksi, niin kyllä se arvosana on puhtaasti 2/5. Että ainakaan mulle tämä ei niinku sovellu millään tavalla. Mä oon tosi pettynyt siitä. Toisaalta se kiva, kun olisi semmonen sutkot yksinkertainen, mutta se voi olla yksinkertainen, että tehdään niinku sun käytössä yksinkertainen, mutta annetaan nyt niinku tätä optiota edes siinä kohtaa, kun sä asetat tämän laitteen kuntoon, että niinku siellä sä pystyisit sitten laittaa, että tiedostot ottaa tosta tilistä Google Drive-integraation ja näin poispäin. Mun nyt se tosiaan puuttuu, että tämmösiä niinku hölmöjäkin, vois sanoa hölmöjä rajoitteita nyt tässä on tässä järjestelmässä, että se ei varmaan hirveästi auta, jos mä menen tekemään jonkun feedbackin tonne noin, sitten ei kukaan Googlella välitä, että se on sen verran iso koneisto, että siellä harvemmat viestit menee läpi yhtään mihinkään, niin annetaan olla. Laitetaan se Linuxi tähän näin ja ollaan tyytyväisiä. Harmi, että näin meni, mutta menköön. Täältä tähän.